Minä olen Aki Linnanahde, mutta hetkinen, mikäs video tää on? No tämä on tietenkin absoluuttinen totuus liigan finaaleista. Mutta pari juttua ennen sitä. Tampa Bay Lightning, hyvää yötä. Pittsburgh Penguins, hyvää yötä. Ja nyt kun nakinatit on toivotettu, niin sitten naisten lätkään. Haluan sanoa siitä naisten MM-kiekosta muutaman sanan. Ensinnäkin, vaikka tuli hopeeta, niin se on superkova juttu, että me pudotettiin Canada. Eli iso respekti naisten jengille, jatkoerään USA:ta vastaan. Ja sit tulee se kyseenalainen maali. Siitä on meuhkannut koko Suomi. Joka ikinen on sanonut oman mielipiteensä. Ymmärsit sä jääkiekosta tai säännöistä yhtään mitään tai et ymmärtänyt. Mielipide on lausuttu. Joku on ostamassa jo uusia kultamitaleita ja järjestämässä kultajuhlia. Jonkun mielestä se pitää nyt jo viedä johonkin kansainväliseen urheilutuomioistuimeen. Oli miten oli, me hävittiin se finaali, koska se maali hylättiin. Mulla meni se tunteisiin. Edelleen minä, Aki Linnanahde, olisin hyväksynyt sen maalin. Completely cross the call line. We have a goal. Mut sitten lätkäoppineet ja nimenomaan lätkän sääntöoppineet ovat sosiaalisessa mediassa ja mulle puhelimessa henkilökohtaisesti sanoneet, se oli tulkintakysymys. Siinä oli myös perusteet sen maalin hylkäämiseen. Joka tapauksessa nyt voidaan tää spekulointi lopettaa. Ei tullut kultaa. Joka tapauksessa upeat kisat naisilta. Ja sitten liigan pariin. Helsingin IFK taisteli todella hienosti Oulun Kärppiä vastaan. Pisti ne tosi kovalle. Oli jossain vaiheessa aika niin ja näin, kumpi joukkue siitä sarjasta menee jatkoon. Mutta vikaottelu ei jättänyt mitään jossiteltavaa. Kärpät voitti Stadissa ja ansaitsi finaalipaikan. IFK:n kausi oli sellaista sekoilua, että paljon ne kyllä pysty pelastamaan tällä kevätkaudella ja uskottavalla hyvällä play-off-lätkällä. Kattokas, kun Helsingin IFK on sellainen joukkue, et koskaan ei tiedä, mitä vaan voi sattua. Ja se oikeastaan on aina IFK:n seuraamisessa myöskin se hienoin puoli. Periaatteessa, vaikka nyt Raskit ja Turelit ja Tyrväiset lähtee, niin siinä on paljon hyvää, minkä varaan voi rakentaa, jos nyt vaan se maltti säilyy. Pikkaraiselle annetaan nyt aikaa, ja siihen oikeasti uskotaan. Aika näyttää. Kirvesrinnat oli vaisu. Mä uskoin, että Tappara etenee finaalin HPK:ta vastaan, mut HPK oli loistava. Se oli todella hyvä siinä sarjassa ja samaan aikaan Tappara oli vaisu. Nimenomaan se vaisuus oli sitä, tehoja ei tullut tarpeeksi laajalta rintamalta. Näytti, että ne ei pystynyt vastaamaan siihen HPK-luisteluun ja jatkuvaan haastamiseen. Joku siitä puuttu. Voi olla fiilispuolen juttuja, en tiedä. Mutta Kerho ansaitusti otti finaalipaikan. Mutta tosta sarjasta täytyy erikseen mainita Kristian Kuusela. Ensinnäkin Kuusela ei pettänyt. Piti jälleen just sen, mikä pitikin. Eli siis oli just niin hyvä niin kuin piti. Ja rikkoi kaikkien aikojen pudotuspelien pisteennätyksen. Kari Jalosen super ohittamaton pistetilasto on rikottu. Okei, tässä on tietysti yksi puoli. Aikanaan Kojo Jalonen tarvitsi 115 pisteeseen 94 peliä. Kuusela tarvitsi kymmeniä otteluita enemmän, mutta liigakin on muuttunut. Eihän tämän päivän liigassa tehdä enää niin paljon pisteitä, joten en halua väheksyä Kristian Kuuselan suoritusta. Se Jalosen on jotain ihan överiä, mutta niin on tämä Kuuselankin suoritus. Onnittelut vielä tosta uudesta ennätyksestä. Mutta olkoon tämä kaikki luusereista. Nyt on aika siirtyä finalistien joukkoon. Kumpi vie finaalit? Oulun Kärpät saa ensinnäkin HPK:ta vastaan kotiedun. Sillä on merkitystä. Kärpät ei ole hävinnyt näissä pudotuspeleissä yhtään kotipeliä. Näyttää, että se jonkinlainen takalukko, kipsi, käsijarru, mikä ikinä, ainakin vikan IFK-pelin perusteella, olisi vähitellen häviämässä. Kärpät jollain tavalla on löytämässä sen raikkauden. Avainmiehet pystyy nyt tekemään tehoja. Maalivahti on kuuma. Kärpillä oikeastaan aika hieno juttu, että ne joutui IFK:takin vastaan noin koville. Ne on nyt taistellut kaksi tosi kovaa sarjaa. Ja ne ainakin todella on valmiita nyt taistelemaan finaaliin. Tietenkin tässä on myös se toinen puoli. HPK on myös valmis taistelemaan. Se joukkue on todella fresh. Flow-tila, se on se sana. Ne onnistuu illasta toiseen. On laajalla rintamalla myöskin HPK:lla ratkaisijoita. Nikkilä, Turunen, kumppanit on osoittanut, ettei ne ole mitään runkosarjan ihmeitä. Ne pystyy myös kovimmassa paikassa tekemään ja suorittamaan just sen, minkä pitää. Emil Larmi, Tappara-sarjassakin aivan huikea HPK-maalilla. Rinkelinmäki on tosi paha paikka vieraalle, joten pitkä sarjahan tässä taas tuoksuu.
Jotta saadaan jonkinlainen ratkaisu tähän, niin otetaan vähän tarkemmin vielä eri osa-alueet käsittelyyn. Ensin valmentajat. Valmentajien kohdalla mielenkiintoista on se, että Manner ja Pennanen tuntee toisensa erittäin hyvin. Niillä on hyvin samantyyppinen ajatusmaailma, tämmöinen keskusteleva, ne uskoo hyvään ilmapiiriin, ei sellaiseen rautakorppimaiseen meininkiin, vaan ne luottaa hyvään ilmapiiriin, ne osaa käsitellä nuoria pelaajia ja saa niistä parhaat tehot irti. Ne on hyvin, hyvin tasaisia, nämä valmentajat. Mä juttelin Radio Novan aamussa HPK:n päävalmentaja Antti Pennasen kanssa ja kyselin, että mikä on se merkittävä asia, mitä on HPK:ssa hänen mielestään tapahtunut sitten viime kauden? Joo, se on hyvä kysymys. Siihen ei yhtä vastausta ole. Tietenkin tässä, että me ollaan nyt tässä pisteessä, siihen toi koko 3 vuotta, mitä mä täällä on ollut, niin kaikki se työ siihen vaikuttaa. Ja viime vuonna mä tein muutamia virheitä valmentajuudessa ja valmentamisessa, ja ne sitten kostautui siinä. Ennen kaikkea siinä syksyllä. Kyllä me joulun jälkeen pelattiin jo hyviä, oltiin top 5, top 6 joukkuja, mutta me ei ihan ehditty silloin playoffeihin, mutta se syksy oli meillä huono. Mutta se, mikä siinä sitten taas on, että niin kuin yleensäkin elämässä, niin vastoinkäymiset ja tommoset kyykkäykset opettaa, ja ongelmat ollaan saatu tälle vuodelle korjattu sekä valmennuksesta että pelaajistoon on tullut taas uusia pelaajia, ja pelaajien kasvu, se on se ainoa mahdollisuus HPK menestyä, on se, että pelaajat kehittyy ja pelaajat kasvaa, ja valmennus kehittyy ja valmennus myöskin kasvaa siinä mukana. Ja sitten tietenkin pelin kehittyminen ja nää, mutta jos ihmiset ei kehity, niin sitten HPK ei kyllä pelaa finaaleissa. Eli ei tässä isoa eroa ole. Manner on tietenkin liigafinaaleissa kokeneempi, mutta myös Pennasella on Mestiksen puolella finaalivoitto. Jos mun on pakko ja kun on pakko tehdä jokin pienen pieni ero valmentajien puolelle, mä teen sen Pennasen hyväksi. Pennaselle ja HPK:lle tämä osio. Sitten maalivahdit. Molemmat veskarit on nuoria, molemmat veskarit on kuumia. Vehviläinen osoitti jo viime keväänä, että pystyy ihan tappiin asti kantamaan vastuun, mutta en mä huolissani, että Larmi nyt hyytyisi finaalien alla. Tää on todella tasainen tää veskaripuolikin, mutta ehkä se pikkasen isompi playoff-kokemus liigasta kääntää tämän kärpille. No joo, veljet, sitten erikoistilanteet. Erikoistilanteessakin nämä joukkueet on, yllätys, yllätys, tasaisia. HPK:n ylivoima on ollut tämän kevään pudotuspeleissä murhaava. Mutta toisaalta Kärpät taas on ollut erittäin hyvä alivoimalla, ei niinkään ylivoimalla. Nyt tilanne on se, että molemmilla jengeillä on ollut muutamia päiviä aikaa hinkata, ja mä luulen, että nimenomaan nämä on niitä osa-alueita, mitä on hinkattu. Mä luulen, että sitä alivoimaa on tossa juoksussa helpompi korjata. Ja kun HPK:n ylivoima on toiminut niin hyvin, niin usein se itseluottamus kantaa sinne loppuun asti. Eli tällä osa-alueella edelleen hiuksen hienosti vapaan erikoistilanteet HPK:n puolelle. Ja vielä kun katsotaan joukkueiden rosterit, leveys. Tällä puolella tää menee hieman Kärpille. Kärpillä on niin paljon rutinoidumpia ja kokeneempia pelaajia, että ne saa joka kentästä sitten tarvittaessa puristettua enemmän. Nimenomaan sieltä neloskentistä. Sillä hetkellä, kun pelataan jatkoa erää jossain game nelosessa. Eli nyt jos mä lasken, tämähän meni ihan tasan. Mä kysyn mun Instagram-seuraajilta, otan muuten seurantaan mun IG. Mitä mieltä sä olet, kummalle tää sarja menee? Vitsi, kun mä muistan ihan tarkkaan niitä prosentteja, mutta se oli suurin piirtein 60 Kärpät ja 40 HPK. Tämähän on oikeastaan varmaan se niin kuin perusasetelma. Pikkasen Kärppien puolelle. Nyt se ratkaiseva tekijä. Mikä se sitten voi olla? Se voi olla flow. Katsotaan nyt nopea vielä sieltä NHL:n puolelta. Joku Vegas viime keväänä. Tai nyt Columbus. Voittaa Tampaa vastaan ekan. Voittaa tokan. Pallo lähtee pyörimään. Tampa on pudotettu HUPSista keikkaa 0-4. Mulla on sellainen tuntuma, että HPK:lla on nyt jotain ainutlaatusta. Jotain samaa kuin Ajaksilla mestareiden liigassa. Itseluottamus, flow, kaikki onnistuu. Sä tiedät sen tilanteen, kun sullakin joskus, että kaikki vaan onnistuu. Musta tuntuu, että HPK on nyt siinä asemassa. Ja minun väitteeni on, että tämä finaalisarja menee lopulta HPK:lle. Voidaan tarvita 6, voidaan tarvita 7 peliä, jopa 7 veikkaan. Mutta minä laitan tähän sarjaan voittajaksi HPK:n. Ja mä tiedän, spekulointi alkaa nyt välittömästi, joten heitä kommentit, kumpi vie, HPK vai Kärpät? Perustele, laita oma näkemys. Pistetään keskustelu täällä käyntiin. Mä lähden nyt piesiäisen viettoon. Mä oon itse asiassa Levillä perheen kanssa tämän pääsiäisen, joten tällä viikolla ei tule enää muita videoita. Ensi viikolla jälleen pari videota räpsähtää, että heilahtaa. Mutta nyt mun puolesta hyvää pääsiäistä. Jos tulee asiaa, Snapchat, IG, sieltä saat kiinni. Voi kysellä, jos huvittaa. Hyvää pääsiäistä.